Kesä on mennyt ja talvi antaa odottaa itseään. Sato on kerätty, lehdet tippuneet puista. Maanviljelyn työvuosi on päättynyt. On juhlan aika. Vuoden suurimman juhlan. Satovuoden viimeinen ja uuden vuoden ensimmäinen päivä. Kekri. Peltotyöt on tehty. Karja on talvisuojassa. Vesitynnyrit kumollaan ja kukkapenkit peitetty. Aika pysähtyy iloitsemaan. Nautitaan viljelysten, luonnon ja työn antimista. Seuraavan vuoden onni ja hedelmällisyys taataan juhlimalla. Kekriä juhlittiin eri aikoina. Syyskesästä myöhäissyksyyn. Jopa saman pitäjän eri taloissa vietettiin kekriä eri aikoina. Kun talon työt joutuivat, se talo vietti kekriä ennen muita. Tavat ja perinteet ovat ajan saatossa siirtyneet muihin syksyn ja sadonkorjun juhliin, kuten pyhäinpäivään, jouluun ja uuteen vuoteen. Nuotiotulet loimusivat, nauriista koverretut kynttilälyhdyt tuikkivat. Tulevaa vuotta ennustettiin, pukki kiersi talosta taloon ja hänelle tarjottiin pikkunaukku. Perinteitä, jotka ovat siirtyneet toisiin juhliin. Poltettiin kokkoa tai oljista tehtyä kekripukkia. Kekrin nimi, köyri, köyry, keuri, keuri, on peräisin pyörää ja kiertoa tarkoittavasta kantasuomalaisesta sanasta, kekrai. Kekrin viettoon kuuluivat erilaiset taijat ja loitsumiset, joilla varmistettiin sato-onni ja huolehdittiin karjan, lampaiden ja hevosten hyvästä vuodesta. Eläimille annettiin kekrinä parasta ruokaa, mitä oli saatavilla, ja isäntä kävi ruokkimassa hevosensa itse. Kekrin tärkeä osa on ollut lammasuhri, joka teurastettiin ja syötiin. Liharuokaa saatiin muuten harvoin, joten se on ollut erikoisherkkua. Kekrinä herättiin aikaisin ja tehtiin työt mahdollisimman varhain. Virkeä kekriaamu ennusti virkeää vuotta. Varhain hereille, pirtti lämpimäksi, askareet pois alta ja juhlimaan. Herkkuihin kuului lihaa, kalaa, viiliä, talkkunaa, maitoa, rieskaleipää. Illalla herkuteltiin vielä paistilla, johon laitettiin makkaraa, perunaa ja lihaa. Pitkin päivää maisteltiin viinaa ja olutta. Molempia oli tehty ihan tätä juhlaa varten. Juhlaruokaa vietiin myös haltioille ja tontuille, riiheen, ison puun juurelle, erityisiin paikkoihin. Ruokaa kuului tarjota kaikille, keitä vain taloon tapasi. Anteliaisuus toi talolle hyvää onnea ja menestystä. Jossain paikoissa kekri on ollut puhtaasti perheen ja suvun sisäinen juhla, johon vain perhe ja talon asukkaat saivat ottaa osaa. Ruokaa piti syödä monta kertaa päivässä, eikä sitä saanut korjata pois pöydästä koko päivänä. Isännän piti pitää huoli, että humaltuu ennen iltaa, jotta vilja kasvaisi hyvin. Tätä seurasi vieressä talon kylväjä, sillä hän ei saanut olla päissään, että seuraava sato ei vaan mene pilalle. Lapset kulkivat talosta toiseen köyrimörköinä. Kolkutteli kylän ovia myös nuoret aikuiset, eli köyripukit tai köyrittäret, asuna nurinpäin käännetty turkki tai muu epämääräinen vaateparsi. Kekrinä maailma kääntyi päälaelleen. Samoin saattoi kekripukki pukeutua naiseksi tai kekritär mieheksi. Tullessaan taloon, köyrimöröt, köyripukit tai köyrittäret saivat ruokaa, juomaa tai herkkuja. Jos eivät saaneet, alkoivat elämöimään ja rikkomaan uunia. Yleensä kyllä saivat masun täydeltä ja esittivät sitten leikkejä ja tansseja, tai sitten tanssittiin yhdessä talon väen kanssa. Kekrinä, kekrinä, nuoret pojat, antura kengissä tanssaa. Kekrinä, kekrinä, nätit tytöt,
silkkisukissansa sipsuttaa. Kekrinä kekrinä konttiämmät, kylätietä kulkoo. Kekrinä kekrinä köyriukot, käsikynkkää kännää. Kekrinä kekrinä kaikki väki, kodeissansa mässää. Kekrinä kekrinä haamuväki, haudan takaa huuteloo. Kekrinä kekrinä uusi vuosi, vanhan päälle kääntyy. Vuoden kääntyessä maailmat kääntyivät myös, ja oli aika muistaa edestä menneitä. Painajien henkien uskottiin vierailevan kekrinä. Hengille lämmitettiin sauna ja valmistettiin kylpy lämpimän veden, vastojen, saippuoiden ja pyyheliinojen kanssa. Kun henget olivat kylpeneet, oli talonväen vuoro mennä saunomaan. Sen ajaksi jätettiin tuvan pöytä täyteen herkkuja henkiä varten, että henget saisivat saunan jälkeen rauhassa ravita. Juhlat jatkukoon, kaikuu.